Yksinäinen kulkija vasteen yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyrin alla pohjoisen viivan. Nonni, terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on YouTube-vlogpäivä 22. Joo, ajatelko. 22. Huhhuh. Paljon taas tehty videoita tästä aiheesta, et joo. Kyllä. Toi kaksi kaveri striimi voisi varmaan poistaa, koska ei oo enää kanavaa. Joo, aina kysynyt, että mikä mun snappi on, että se on Jonttupoi2021. Mä voin kirjoittaa sitä, jos joku ei vielä tiedä, niin... Niin. Joo. Kolme kuukautta sitten mä olen lukenut noin Patekurista kirja loppuun. Joo. Joo.
Joo, vois ehkä mennä nyt. Lähtee pikkuhiljaa töihin päin ja joo. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä. Mä aloitan taas uuden maineen klippi. Joo. Se on hyvästi hetkeksi. Se on